Hinnat kahvilassa. Kuuntele tarjoilijan repliikit. Kirjoita ylös hinnat. Hei, mitä teille saisi olla? Keittolounas maksaa 7,80. Siihen kuuluu keitto, salaatti ja kahvi. Keittolounas maksaa 7,80. Siihen kuuluu keitto, salaatti ja kahvi. Keittolounas maksaa 7,80. Siihen kuuluu keitto, salaatti ja kahvi. Kahvia päivän pulla 3,90. Kahvia päivän pulla 3,90. Kahvia päivän pulla 3,90. Erikoiskahvit on 3,70. Tupla espresso on 1,20 € lisää. Erikoiskahvit on 3,70. Tupla espresso on 1,20 € lisää. Erikoiskahvit on 3,70. Tupla espresso on 1,20 € lisää. Tee ja korvapuusti 3,20. Tee ja korvapuusti 3,20. Tee ja korvapuusti 3,20. Kahvi on 2,50. Santsikuppi on 1 €. Kahvi on 2,50. Santsikuppi on 1 €. Kahvi on 2,50. Santsikuppi on 1 €. Kaakao on 3,90. Laitetaanko kermavaahtoa ja karkkia? Kaakao on 3,90. Laitetaanko kermavaahtoa ja karkkia? Kaakao on 3,90. Laitetaanko kermavaahtoa ja karkkia? Mustikkapiirakka ja vaniljakastike on 5,20. Mustikkapiirakka ja vaniljakastike on 5,20. Mustikkapiirakka ja vaniljakastike on 5,20. Päivän salaattina on kanasalaatti, se on 6,80. Päivän salaattina on kanasalaatti, se on 6,80. Päivän salaattina on kanasalaatti, se on 6,80. Jos haluat salaatin kanssa jälkkäriä, se on 2,30. Jos haluat salaatin kanssa jälkkäriä, se on 2,30. Jos haluat salaatin kanssa jälkkäriä, se on 2,30. Joululounas maksaa 12,70. Joululounas maksaa 12,70. Joululounas maksaa 12,70. Hyvää ruokahalua. Hyvää ruokahalua. Onko teillä kanta-asiakaskorttia? Onko teillä kanta-asiakaskorttia? Onko teillä lounaspassia? Onko teillä lounaspassia? Lounaspassi. Lounaspassi. Opiskelun iloa.